Super. Come on, turn into a sword. Oh, shit. Pixie Dukes on board. No. But an intro. Natural level. Wait. Button Pixie. Wonderful. Sähköisiä minun. Så tycker jag till det. Tack. Nu är det kanske. No. Wait. Mä syytän nimetä ekana. Missä olet? Mä otan Svenia. Miksi nää on tullut etsit? Miksi nää on tullut etsit? Mä en tiedä ottaa. Just esille. Vähän. Topi.